Siinä on kyllä toi on kyllä aika ilkeetä, kun lyö toisen alas. Morjesta vaan kaikille, tervetuloa uuden pariin. Tänään reagoidaan Mobiile Arcade nimiseltä kanavalta Stumlikan hauskat palat. Mennään suoraan videoon. Hyvä, että pääsee kuitenkin maaliin. Bombardment-mappi, tämä kyllä tiedän. Ei. Onko tämä kehittyneempi bombarmentti vai mikä homma? Hai vaan tuli sieltä ja puski hänet sinne veteen. Ouch. Hyvä. Sinä pääset vielä. Ei, toi oli ilkeetä. Oho. Mitäs nyt tapahtui? Ui. Mitä vi? Sieltä sitten Ui, 2 kärpästä yhdellä iskulla. Sieltä. Hyvä, sä voitat vielä. Mitä sä voitat? Hyvä! Äijä voitti. Sieltä on tarkat... Äijä vaan puski sen sinne puskeihin. Oho, siellä kyllä oli vähän nyrkkiä kehissä. Mitä äijä vielä löi sitä? Onneksi hän voitti. Ei, äijä kuoli. Sieltä kyllä aika tarkat pomput kyllä äijällä. Mitä? Se ei päässyt. Onks toi... Mä en muista tän kentän nimeä vai onks tää Laser Tracker? Taisi olla. Äijälle näkymättömyydellä ja siksi... Miten toi niinku pomppasi tosta ravusta? Just. Mikä sinun lumipallossa sotakin tää on? Ui, 2 kärpästä yhdellä iskulla. Uploadit hänelle. Ja nyt tämä... Ei, hei. Justiinsa. Hyvä. Ui. Ei. Voittaako hän vai tuo... Ei, hän huoli. Ja sitten... Onks tää... Mitä? Onks tää joku violetti? No kuvaa. Tii. Aika hyvä. Nyt on sitten... Onks tää Blockdance Legendary? Kyllä. Ei! Hyvä yritys. Nyt sieltä... No. Nyt sieltä sitten Etelä-Korean tiikeri vastaan Cristiano Ronaldo. Justiinsa. Oliko tämän kentän nimi Potbash vai muistako väärin?
No, hän selviää. Ei selviäkään. Mitä vitsiä? Onko tää niinku... Laastareita vaan tulee joka suunnasta. Se ei ole ihan mahdollista, mutta... Hyvä, että hän... Se niinku meni tosta lattiasta niinku läpi toi yksi Hebo, tai mikä on. Toi on se tunne, kun toi vaan osuu ja on finaali, niin se on aika... Voitko en tiedä, mitä ton tekis, mutta... Näkymättömyydellä vaan tappaa muita. Onko tuossa näkymättömyys? En mä tiedä. Ehkä ei. Hyvä, sinä selvät vielä. Hyvä. Ei. Ennustin väärin. Hyvä. Ui. Mitä? Mitä toi niinku ei selväkään. Just. Okei, semmoista settiä. Potkuemotea sieltä ja nyrkkiemotea. Toi on ilkeetä. Sitten taas lasermappia. Okei. Siinä oli vähän Stumlegasin hauskoja paloja. Jos haluatte lisää, niin muistat tykätä tästä videosta. Muuten sitä ei tule. Tämä oli tässä sisästä. Nähdään seuraavassa videossa siihen asti. Moi moi!